Gode kammerater i Finlands Kommunistiske Parti. Kommunistisk Parti i Danmark, KPID, sender jeg vores varmeste broderlige hilsner i anledning af jeres partikongres. Finland er præcis som Danmark ramt af kapitalismens verdensomspændende økonomiske krise, som på trods af politikers og andres påstande ikke er et overstået kapitel. Overalt har krisen skabt arbejdsløshed, nød og elendighed. Vi ved, at de problemer, som I som finske kommunister kæmper med, ligner de danske meget. Vores lande er begge medlem af EU, og er derfor begge underlagt den reaktionære politik, som EU som kapitalens redskab står for. Hyvät Suomen kommunistisen puolueen toverit. Tanskasta Kommunist Parti i Danmark, KPID, lähettää teille lämpimät veljelliset terveisensä ja toivottaa teille hyvää edustajakokousta. Aivan samoin kuin Tanskaankin on Suomeen iskenyt kapitalismin maailmanlaajuinen kriisi, joka poliitikkojen ja asiantuntijoiden väitteistä huolimatta ei ole vielä läheskään ohitettu luku. Kaikkialla kriisi on aiheuttanut työttömyyttä, hätää ja kurjuutta. Tiedämme, että te suomalaiset kommunistit kamppailette haasteiden kanssa, jotka monessa kohdin muistuttavat meidän omia ongelmiamme täällä Tanskassa. Molemmat maamme kuuluvat EU:hun ja ovat tämän kapitalismin työkalun taantumuksellisen politiikan alistaminen. Kummassakin maassamme näemme täys- ja puolifasististen, rasististen ja maahanmuuttovastaisten voimien kasvavan. Tämä asettaa puolueellemme erityisen velvollisuuden turvata kaikkien demokraattiset oikeudet heidän etnisestä tai uskonnollisesta taustastaan huolimatta. Ei Suomi eikä Ruotsi ole Naton jäsen, mutta olemme huomanneet, että kummassakin maassa on voimia, jotka haluavat maansa mahdollisimman pian liittyvän tähän Yhdysvaltojen johtamaan sotilasliittoon. Sen seurauksena olisi voimistuva asevarustelu, kansainvälisen tilanteen kiristyminen ja kasvava uhka rauhalle. Myös noissa maapallomme pohjoisissa osissa on kommunististen puolueiden yhteinen tehtävä jarruttaa ja vastustaa sodan lietsojia. Tanskassa tämän päivän tilanne on se, että eduskunnan enemmistö haluaa käyttää vähintään 4 miljardia euroa uusien hyökkäyssotaan soveltuvien hävittäjien ostoon. Puolueemme KPID on aktiivinen taistelussa tätä varsin kallista, hengenvaarallista asevarustelua kostaa. Edustajakokouksenne yhteydessä ja lisäksi on kommunistisille puolueille järjestetty arktista aluetta koskeva kokous. Pidämme tätä kokousta erittäin tärkeänä. Meidän on häveten myönnettävä, että puolueemme on ollut aivan liian passiivinen arktisten alueiden suhteen. Grönlannin kanssa olemassa olevan valtioyhteyden takia on Tanskan välittömissä intresseissä säilyttää Arktis rauhan alueena. Alueena, jolla väestön elinolosuhteet ja luonto ja sen ekosysteemit asetetaan etusijalle yksityisten voitontavoittelun edelle. Toivomme tämän arktisen aloitteen vahvistavan sekä oman puolueemme että kaikkien muiden osallistuvien puolueiden panosta arktista koskevassa kysymyksessä niin, että voimme yhdessä muokata kehitystä edistysmieliseen suuntaan ja vastustaa lyhytnäköisiä voittointressejä ja sotilaallisia tavoitteita. Det er en helt ny politik, der er brug for. Det stiller store krav til os som kommunister. Kommunistisk Parti i Danmark er kun et lille parti, men vi er aktive i vores kamp mod EU, mod krig og imperialisme og mod kapitalismen som system. Vi ønsker jer en god og frugtbar kongres, der kan styrke vores fælles kamp for et nyt og bedre samfund. Kapitalismen er problemet, og socialismen er løsningen for landsledelsen i Kommunistisk Parti i Danmark. Täysin uusi politiikka on tarpeen. Tämä asettaa meille kommunisteille suuria vaatimuksia. Tanskan KPID on vain pieni puolue, mutta taistelemme taipumattomina EU:ta, sotaa, imperialismia ja kapitalistista järjestelmää vastaan. Toivotamme teille hyvää ja tuloksekasta edustajakokousta, joka voi vahvistaa yhteistä taisteluamme uuden ja paremman yhteiskunnan puolesta. Ongelma on kapitalismi, ratkaisu on sosialismi. Kommunistisk Parti i Danmark, KPID,
ja KK:n puolesta. Bo Möller, kansainvälisten asioiden sihteeri.